Tosiaan tervetuloa kaikille tuossa, jotka vielä viimeiset tuli sisälle. Eli käytännössä tämä on live-webinaari, eli se tarkoittaa sitä, että voitte kirjoitella sinne kysymyksiä ja me vastaillaan sitten aina, kun huomataan, että siellä on kysymys. Ja jos johonkin ei pystytä vastaamaan, niin sitten yritetään tuossa webinaarin jälkeen vastata sähköpostilla niille. Ja ruvetaan tässä pikkuhiljaa aloittelemaan, eli me ollaan pistetty tuossa Nordic BIM Groupin kanssa pystyyn tämmöinen webinaari, ja tämä on osa meidän yleisiä webinaarisarjoja tosiaan. Jos sä vaikka Ville aloittaisit ja kertoisit vähän, mitä te teette, ja sitten kerrotaan, että mitä minä teen ja mikä takia tämä webinaari pistettiin pystyyn. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Mä oon tosiaan Ville Pietilä NBGstä, ja tosiaan meidät tunnettiin aiemmin nimellä MAD. Ollaan nyt pohjoismainen ohjelmistokonserni, ja tosiaan Ruotsi, Norja, Suomi yhdistyi tuossa koronan aikana, ja tarjotaan erilaisia ohjelmistoja päätuotteena ArchiCAD kaikilla markkinoilla näistä, ja noin 60 henkeä töissä ja 20 miljoonaa euroa liikevaihto ja niin edelleen. Eli tosiaan tämän päivän aikataulu menee suunnilleen näin, niin kuin Jonikin tuossa mainitsi, eli esittäydyttiin ja katsotaan tavallaan näitä syitä kahdesta suunnasta, eli Joni näyttää tuossa itse keräämänsä hyödyt, edut tämän linkityksen käytöstä, ja mulla on siitä myös kalvolla tuossa sitten, eli otetaan ensin Jonin suunnasta toi kootut edut. Otatko Joni näytön? Yes. Alright, eli mä olin tähän nyt nopeasti kerännyt kalvolle noita etuja, ja tosiaan muutama sana meistä, eli me Struus of Finland, eli edustaan pohjoismaista tämmöistä lujuuslaskentasoftaa, suomenkieliset raportit, ja erittäin hyvä ratkaisija tämmöisiin elementtirunkoihin, missä on haastavaa yleensä perinteisesti FEMI-ohjelmilla laskea tämmöistä, ja tosiaan meillä on paikallinen tuki, ja ollaan paikallisesti läsnä näissä kohdemaissa, ja tosiaan meiltä saa kysyä ja meiltä saa apua, ja ohjelma saa kokonaispalveluna. Se on oikeastaan pähkinänkuoressa meidän, eli tämmöinen paikallinen toimija, joka tarjoaa tämmöistä rakennusteollisuuteen tehtyä FEMI-ratkaisia ja FEMI-ohjelmaa, suunnitteluohjelmaa siihen päälle. Ja tosiaan meidän tämänhetkinen tiimi on tässä, eli Markus vastaa Pohjois-Suomesta, ja mulla on itsellä toi enemmän Etelä-Suomi. Molemmille saa soittaa, jos toinen on kiireinen tai jotain teknisiä kysymyksiä tulee. Ja ensin pari käsitettä, eli meillä on käsitteet arkkitehtimalli, rakennemalli ja analyysimalli, ja näitä on yleensä nämä melkein kaikki isommissa projekteissa, nämä kolme mallia on olemassa. Eli nyt tuo arkkitehtimalli, niin tietysti tänään puhutaan nyt siitä, että miten siitä saa sen laskentamallin, ja tässä on nyt sitten selitetty, mikä se arkkitehtimallin pääasiallinen tehtävä, eli siellä on se suunnitelmakokonaisuus, ja sen pääpiirteittäin on se, että siellä on attribuutteina käyttötarkoitukset ja seinämän paksuudet, mitkä on tietysti oleellista sen arkkitehtisuunnittelun kannalta. Ja siellä elementtejä yleensä kuvataan tilavuusmalleilla. Sitten meillä on rakennemalli, jolla sitten tehdään se rakenteen suunnittelu, ja siellä on vaan sitten kantavat osat. Ja tuosta ArchiCADissa on se hyvä puoli, että siellä on myös sisällä tuo rakennemalli. Eli se mahdollistaa sen, että siellä oikeasti pystyy tuottaa sen laskentamallin. Ja sitten on tämä analyysimalli, joka tarkoittaa siis sitä, että siellä ei enää puhutakaan noista seinistä ja niiden sijainnista ja paksuudesta, vaan siellä ihan niitä kuvataan niin kuin matemaattisilla käsitteillä, eli kuorimallilla tai viivamallilla. Ja perinteisesti, kun tämmöisen tilavuusmalli on vienyt tuohon Femisoftaan ilman mitään korjaajaa, niin tässä näkyy, mitä siinä käy. Eli tässä on tämä oikeanpuolimmainen kuva. Eli
kun tilavuusmalli suoraan muutetaan tämmöiseksi levymalliksi tai tämmöiseksi laskentamalliksi, niin se ongelma on siinä, että ne mallit risteet tai sitten ne ei kohtaa toisiinsa. Eli jos tämmöisen vie ratkaisijaan tuonne FEMI-ratkaisijaan, niin se ei toimi alkuunkaan. Sinänsä se arkkitehtimalli on tosi hyvä siihen laskentamallin tuottamiseen. Et jos verrataan sitä siihen rakennemalliin, niin arkkitehtimalli on paljon yksinkertaisempi. Eli siellä niitä seiniä kuvataan yksittäisellä viivalla, ja se on nimenomaan just se sama esitystapa, mikä meillä on tuolla laskentamallissa. Ja se oikea tapa esittää se tai korjata se on tämä, ja tämä on se, mitä se arkkitekäri osaa tehdä, eli se osaa ymmärtää, miten tämä pitää yhdistää nämä elementit, että siitä saadaan tehokas laskentamalli ja helposti semmoinen malli, joka toimii tuossa FEMI-softassa. Eli se käytännössä, jos vertaa tätä kuvaa ja tätä seuraavaa, niin näkee, mitä se tekee. Eli se trimmaa nuo esineet ja yhdistää ne ja tekee siitä keskilinjamallin. Ja jos tämmöisen trimmaamattoman mallin laskee, niin se näkee, että se tuottaa ongelmia tuossa FEMI-ratkaisijassa. Ja tämän näköinen se FEMIn malli pitäisi olla, että jos se toimii hyvin. Ja meillä tosiaan on tuossa arkkikädissä tai arkkikädissä ratkaisu siihen. Eli useinhan tämä on mennyt tämä projektin pääkulku näissä projekteissa silleen, että meillä on ensin ollut tuo arkkitehtimalli, sitten sen perusteella tehdään tuo rakennemalli, ja rakennemallista ehkä käytetään apuna sitä, kun tehdään tämä analyysimalli, mikä on täällä oikealla. Ja sitten tietysti siinä käy silleen, että sitten kun on tässä kulunut 2 kuukautta, me ollaan tässä vaiheessa, että meillä on toi analyysimalli ja se analyysidata on siellä, niin sitten tulee joku ongelma, että okei, meillä on liian vähän jäykistäviä seiniä, arkkitehti on halunnut sinne lasijulkisivua tai puuelementtejä, eli me tarvitaankin enemmän sinne betonielementtiä jäykistämään. Tai jotain muuta vastaavaa, että rakennekorkeudet pitää nostaa, ristikkokorkeuksia pitää nostaa, pilareita tarvitaan lisää, ja se sotkee tietysti arkkitehtisuunnitelmat, ja sitten se sotkee tuon rakennesuunnitelman. Eli tämä on se haitta siinä, että jos me mennään niin kuin tässä järjestyksessä. Se, että meillä olisi nyt tämä nykyinen työkulku, mitä me tässä ehdotetaan, eli siellä arkkitehtimallissa olisi se laskentatieto. Eli meillä on nyt mahdollisuus syöttää sinne arkkitehtimalliin tuet, kuormat, kuormayhdistelyt ja jopa kuormaryhmät, joka kertoo niiden kuormien relaatiot. Ja elementtien kytkennät, eli miten ne seinäelementit on toisissaan, niin se mahdollistaa sen, että voidaan kirjoittaa se suoraan siitä arkkitehtimallista, se analyysimalli. Ja sen lisäksi, että meillä on se seinien linjaus siellä, niin se mahdollistaa sen. Ja silloin, kun me saadaan suoraan siitä saman päivän aikana se muutostarve, eli voidaan karkeasti laskea se rakenne, niin voidaan sitten päättää, että onko meillä tarpeeksi jäykistäviä seiniä, onko ne riittävän leveät, onko rakennekorkeudet riittävät, jännemitat liian pitkät. Ja voidaan suoraan päivittää tuolla analyysimallilla se arkkitehtimalli ja vasta sitten lähtee tätä detailimallia. Eli tämä teklamalli, tämä RAK-malli Revitissä, niin tämä on 10 kertaa isompi kuin tämä arkkitehtimalli ja se tosiaan sen päivittäminen on huomattavasti kalliimpaa. Ja se tosiaan se juju on siinä, että meillä on tämä laskentatieto täällä arkkikädessä, että me voidaan suoraan tehdä se. Jos me tehdään muutos arkkikädessä, me ajetaan uusi analyysimalli ulos, jossa on jo valmiina kuormat ja elementtien väliset kytkennät. Eli se mahdollistaa sen. Ja tässä on vielä pähkinänkuoressa nämä edut. Eli jos sulla on haastava konsepti siellä arkkitehtipuolella, paljon lasijulkisivuja, vaikea jäykistää pitkiä jäänteitä, että tiedä mikä pitäisi olla rakennekorkeus, niin voidaan sitä niin kuin pienentää sitä aikaa sen kautta, että ei tule niitä muutoksia. Toiseksi, että voidaan tehdä vähän päällekkäin sitä rakennelaskentaa ja arkkitehtisuunnittelua ja vasta sitten lähteä sitä detailimallia kasaamaan. Sitten tietysti voidaan automatisoida tuo FEM-malli, mallin tekeminen, niin kuin nyt nähdään, ja sitten tosiaan, jos tarvii tehdä uusia versioita tai uusinta laskentaa, niin se on helppoa. Ja kustannussäästöä tietysti tulee, ja sitten se ARC-malli on tietysti yksinkertaisempi, eli siinä mielessä se voi olla jopa helpompi tehdä kuin tuo laskentamalli siitä, eli arkkitehtimallissa seinä on viiva, niin kuin laskentamallissakin, ja taas rakennemallissa se on ulkokuori, sisäkuori, ansaat, ja raudat, verkot ja nostolenkit, ja seinäkengät, eli siellä on huomattavasti enemmän. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen etu, eli tässä arkkikädissä meillä on käyttötarkoitukset siinä arkkimallissa, ja sillä voidaan suoraan generoida nuo hyötykuormaluokat, eli sinne sisällä on nämä eurokoiden hyötykuormaluokat. Ja mä näytän vielä nopeasti, että mitä siinä tapahtuu, jos mä otan tämän meidän lujuuslaskentaohjelman, avataan nyt kohta toi malli, minkä toi Ville tekee tuolla arkkikädillä. Eli nyt mä avaan tämän suoraan, tämä on suoraan tämä malli arkkikädistä, eli katsotaan mikä näköinen tulee, eli tulee talo, sisälle tämä laskentaohjelmaa ja sitten painetaan ainoastaan tuosta analyysiä. Ja se, miksi tämä ohjelma on mahdollista tai miksi tämä on niin helppo laskea, niin tämä pystyy laskemaan epästabiileja rakenteita ja noita hankalia rakenteita, että jos on paljon liitoksia, elementtiliitoksia, niin tämän ohjelman kyky ratkaista ne on tosi hyvä. Eli siis usein ohjelmissa tulee helposti niitä epästabiilisuusvirheitä. Eli suoraan arkkikädistä niin 9 sekuntia saatiin tämä malli laskettua ja katsotaan vielä miltä toi rakenteen siirtymä näyttää, eli otetaan tuosta toi
tavallaan toi Femi-verkko pois päältä. Eli tämä meni ihan suoraan tuolla perusverkotusratkaisijalla toi rakenne tänne sisälle. Onnistu tuohon vielä. Näytetään toi siirtynä, niin näette tosiaan, että täällä on tätä, kaikki elementit on kytkeytynyt toisiinsa ja tämä malli on jatkuva ja ei ole mitään outoja tihentymiä tässä laskentamallissa. Eli tämä toimi suoraan. Sieltä tuli kuormat ja kuormayhdistelyt siitä arkkikädistä. Eli täällä on kuormatapaukset ja sitten täällä on kuormayhdistelyt tässä mallissa valmiina. Eli suht niin kuin robusti ja toimiva ratkaisu. Eli Ville, haluatko sä näyttää nyt, miten se arkkikädipuoli toimii, että miten me saadaan nämä kaikki jutut toimimaan ja saadaan tämä malli tähän kuntoon? Joo, otetaan. Laitan sinut esittäjä. Joo. No niin, joo, tosiaan toi Joni kokoski tuossa hyvin noita etuja. Mä näytän tuosta vielä tavallaan toisesta vinkkelistä vähän ristikkäisesti näitä juttuja. Eli tämä SAF, mitä me ollaan tässä tekemässä, niin sehän on tämmöinen Excel-pohjainen tiedostomuoto, joka on avoin standardi. Ja se on tehty vaihtoehdoksi IFC:lle, eli noi Struesoftin sovelluksethan syö molempiin, mutta tässä on omat etunsa tässä SAFissa. Tämä on ketterämpi ja tosiaan ne asetukset säilyy täällä arkkikädissä ja on niin kuin helppo konsultoida sitä arkkitehtisuunnittelijaa näiden rakenteiden osalta, kun se kaikki jää talteen eikä tavallaan hukkaa. Ja iso juttu tässä niin kuin arkkikädin näkökulmasta on se, että jos meillä on isompi, hankalampi kohde, jossa tehdään tätä hommaa kauan, niin rakennesuunnittelija voi olla tiimin jäsen siellä ja tehdä tätä tavallaan niin kuin valmistelevaa, konsultoivaa työtä niin kuin siinä koko ajan. Ja silloin ollaan niin kuin nopeasti aina varmoja siitä, että tämä on niin kuin toteutuskelpoinen ratkaisu. Ja toi SAFista löytyy tosiaan noita tietoja netistä lisää. Ja mennään tämän pitemmittä puheitta tuonne demoon. Eli meillä on tässä tämä arkkikädimalli. Arkkikädimalleissa näissä perusrakennusosissa, kuten vaikka tuossa seinässä, niin meillä näkyy tämä oma välilehti tälle rakenneanalyysille. Eli niin kuin Joni sanoi tuossa, niin täällä on tämä keskiviiva tai se voimaviiva siellä rakenteessa ja se lähtee päälle yhdellä asetuksella tavallaan tämä asetuspaketti. Eli tässä tavallaan massakappaleesta, kun laitetaan, että se on kantava, niin sitten siihen tulee käyttöön nämä kaikki olennaiset asetukset, joita tähän malliin sisältyy sen jälkeen. Tämä on tavallaan näin simppeliä. Tänne arkkikädiin on tullut tuonne suunnitteluvalikkoon tämmöiset rakenneanalyysimallin luontisäännöt. Ja nämä luontisäännöt on ne, joilla ohjataan, että saadaan se yhtenäinen verkko ja ne elementit toimimaan sujuvasti. Tätä on Jonin kanssa tähän valmisteltu ja Joni teki näissä ei kauan aikaa pärähtänyt, mutta nämä säännöt on siis sellaisia, että kun nämä kerran tekee tavallaan kohteelle, niin nämäkin säilyy täällä valmiina ja mukana ja sitten näitä voi siirrellä kaiken lisäksi projektista toiseen, niin ei mene siinäkään aikaa hukkaa. Täällä nämä elementit saadaan siis näillä säännöillä liittymään toisiinsa ja muodostaan se yhtenäinen malli. Näitä sääntöjä voi olla tässä vaikka kuinka paljon ja näitä voi tosiaan tuoda jostain. Mutta sitten täällä on jotain optimointiasetuksia lisäksi, mutta katsotaan nyt tuo työympäristö, joka sitten vielä auttaa rakennesuunnittelijaa täällä arkkikädin puolella. Eli nythän tämä näyttää tämmöiseltä arkkitehtisuunnitteluohjelmalta, mutta jos mä vaihdan tuolta rakennetekniikkaa varten tehdyn työympäristön käyttöön tähän, niin tämä on se tavallaan väline, jolla saadaan nämä asiat hoidettua, eli tänne niin kuin näette, niin tänne työkaluihinkin tulee tavallaan rakennesuunnittelijan työkalut ja
näette, että sinne tuli noita rakennelinkkikuormaa ja niin edelleen. Ja tänne painikepalkkiin tuli myös sitten tuota nappeja, joista osa on nyt harmaana tuossa. Mut katsotaan tosiaan tästä hieman tätä työnkulkua. Eli tosiaan kun ArchiCADilla tehdään, tässähän on mukana piirustukset ja malli koko ajan. Ja esimerkiksi toi Joni mainitsi tuossa, että täällä on näitä vyöhykkeitä, näitä tiloja. Niin näissä tiloissa on sillä lailla, että nämäkin tuottaa niitä kuormia tosi yksinkertaisella asetuksella. Eli jos tuolla on päällä toi yksi ruksi, niin se luo liikkuvia kuormia sieltä noitten tilojen eurokoodin mukaisten vakiokuormitusten mukaisesti. Eli ne toimii niin kuin heittämällä ilman käsin koskematta käytännössä. Eli tosiaan tämä ArchiCAD toimii siis näin, että meillä on tänne tehty valmiiksi näitä näkymiä tänne oikeaan laitaan. Eli näillä tavalla ArchiCAD-käyttäjä vakioi aina ne tulosteet ja esitystavan tuohon ruudulle. Ja tosiaan nyt mä otin tuosta tuon rakennemallin, mistä Joni puhui tuossa, niin päälle. Ja tosiaan tämä toimii näin, että tosiaan kun tuossa pilarissa vaikka oli toi rakenneanalyysiparametrit laitettu päälle, eli tällä filterillä tavallaan, jos mä nyt laitan tuon pois päältä, niin se hävisi tuosta toi pilari. Eli tämä on hyvin yksinkertainen filteri, mä peruin tuon operaation, eli pilareilla ja seinillä ja näillä kantavan rungo-osilla, mitä tuossa näkyy, niin on nämä ominaisuudet. Ja tosiaan tuolla vaihtoehdot valikossa on noi kuormituskategoriat, eli täällä on valmiina nämä standardin mukaisesti niin kuin oletus aloituspohjassa. Ja niille tiloille siis. Sitten täällä tosiaan tämä laskentamalli, niin voidaan esittää tässä ruudulla eri tavoilla. Eli nyt kun mä otin tämän laskentamallin tähän esille, niin tämäkin on oikeasti tavallaan yhden napin takana. Eli jos mä täältä tämän rakenneanalyysimalli napin laitan pois, niin huomaatte, että se tavallaan tuo näkyviin rakenteen sen keskilinjan ja sen massan siellä. Eli tosiaan nämä painikkeet täällä painikepalkissa, jotka oli aiemmin harmaana, niin täällä on sitten nämä rakennesuunnittelijan valinnat tähän, että miten ne näkyy ne jutut, mitä siinä tuossa vilahti Joninkin kalvoissa. Eli tästä voimme laittaa päälle. Mutta tavallaan toi rautalankamalli on nyt se, mistä niitä ruutukaappauksia oli tehty. Eli tätä kuormien ja tukien sijoittamista, niin sehän on tosi, tosi helppoa. Eli tuolta valitaan vaan työkalu ja sitten valitaan minkälainen kuorma ja voidaan laittaa kuormitusarvoa ja sitten vaan töks johonkin, niin se on siinä. Niin kuin näette, niin täällä kuormitustapaus oli tuolla lukee tuolla oikeassa laidassa, että oma massa oli päällä, niin tavallaan se havaitsi, että mä olin laittamassa sitä hyötykuormat tasolle, niin se vaihtaa automaattisesti sinne sen hyötykuormatapauksen. Semmoinen välikommentti. Tämä on se analyysimalli sitten, eli se äsken oli rakennemalli ja analyysimalli on ne keskilinjat, eli nämä FEMI-elementit tai se, millä perusteella ne luodaan tässä. Niin, ja tosiaan täällä ArchiCADissa on toiminnallisuuksia esimerkiksi, jotka automaattisoi näitä tukien laittamista esimerkiksi. Tukia voi syöttää toki käsin tästä ihan klikkailemalla, mutta tuolla suunnittelu valikossa on sitten automaattisia toimintoja, joilla voidaan nopeasti valintajoukolle luoda näitä tuki
pisteitä tai linkkejä. Ja tosiaan noi liikkuvat kuormitukset, jotka siellä niistä tiloista tulee, niin jos tilan muodot ja tilaryhmät elää siellä mallissa, niin täältä voidaan automaattisesti päivittää se kuormitustilanne. Eli ne kuormat lähtee sitten SAFin mukana ajan tasalla. Eli tavallaan hyvin pienellä fiilailulla tavallaan saadaan se malli kuntoon. Tosiaan näitä piirustuksia ja tiedostoja ArchiCADista voi tallentaa tämän meidän automaation kautta, eli täällä on tämä julkaisulogiikka, jonka avulla mä voin lähettää PDF, DVG, IFC ja SAFit, ja tietenkin aina ArchiCADissa on mahdollista myös tallentaa tästä ruudulta, eli käytännössä toi SAFi, mitä Joni tuossa näytti, niin se on tallennettu. Ja SAFi-tallennukseen ArchiCADissa on myös olemassa tällaiset kääntäjät, jotka on projektikohtaisia, ja nämäkin on räätälöitävissä siihen keissiin. Eli niin, että jos tosiaan kun käytetään vaikka FEM-designia, niin sitä varten tehdään optimoidut asetukset. Tämä SAF-standardihan on kehittynyt jo jonkun aikaa, eli tästä on eri versioita ja tätä uusinta tässä on taidettu käyttääkin. Näillä asetuksilla tavallaan sitten voidaan viedä se tallenne vaikka eri ohjelmiin, jos sellainen tarve jostain syystä tulisi. Mutta niin kuin näette, niin täällä nämä aineiden tekniset tiedot on mäpättävissä myös viennissä ja tuonnissa erikseen. Ja tällä arkkitehtimalliin voidaan ajaa esimerkiksi ainetietoja, jotka rakennesuunnittelija on päättänyt. Silloin se ArchiCAD-mallin geometria voi siis päivittyä sen analyysimallin tulosten pohjalta. Eli silloin säästyy tavallaan sitä aikaa prosessissa. Nyt sitten oikeastaan viimeisenä tämmöisenä tähän liittyvänä, ennen kuin mä tallennan, tallennushan itsessään ei ole hirveän mediaseksikäs juttu, mutta tosiaan tämä ArchiCADin SAF-malli on sellainen, että kun näitä muutoksia tapahtuu ja käy, niin tämä toimii myös tuon ArchiCADin mallivertailuvälineiden kanssa. Eli nyt jos kuvitellaan, että SAF-tiedosto tulisi takaisin ArchiCADin ja sinne olisi tehty muutoksia, niin tuolla suunnitteluvalikossa toi mallivertailuvälilehti on sellainen, että sen avulla voi verrata tätä nykyistä mallia ja vaikkapa SAF-mallia. Joo. Hei Ville, tähän väliin meillä on kysymys tuolla, eli kysymys Joo. on tämmöinen, eli saako ArchiCADissa näkyviin tuille kohdistuvat kuormat? Eli varmaan tarkoittaa nyt ihan perustustason tukireaktiota tällä kommentilla, näin mä itse ymmärsin, mutta koska tässähän ei mitään analyysin moottoria sisällä, että on niin kuin, pitää käynnistää kuin toinen ohjelma, niin totta kai siis sen jälkeen, kun sä avaat sen laskentaohjelmassa, silloin sä totta kai saat, koska se, tässä vaiheessa ehkä voida sanoa muuta kuin joku pinta-alaan perustuva kuormajako, mutta ei mitään niin kuin todellisiin jäykkyyksiin ja halkeelin jäykkyyksiin perustuvaa kuormajakoa. Eli ei ole. Tässä on vaan syötetään ne Joo. kuormat ja sitten viedään analyysiohjelmaan ja sitten nähdään ne Joo. tuille tulevat kuormat. Mutta sitten se laskenta-aika on 10 sekuntia, että sitten sä kyllä saat. Joo, kyllä. Eli tavallaan takaisin jälkeen se on täällä. Eli jos se tuodaan takaisin, niin sitten se on käytössä, mutta tosiaan taitaa olla enemmän FEM-heiniä niin kuin toi
niin kuin prosessina. Mutta tosiaan tämä mallivertailu välilehti, joka tässä on, niin tänne tosiaan voidaan käyttää monenlaisia tiedostoja, eli tiimityötä tehdessä esimerkiksi toisen käyttäjän tekemiä muutoksia jos valitaan rakenneanalyysimuoto, niin silloin voidaan verrata sen SAF-mallin muutoksia. Ja nyt jos Joni olisi tehnyt sellaisen muutetun mallin tai olisi vaikka tallentanut vanhemman version tästä, mallivertailu on mahdollista. Eli mulla olikin tuossa sellainen tallennettuna, tämä vertailu on mahdollista. Ja tosiaan tämä vertailuikkuna on tämmöinen väliaikainen välilehti ArchiCADissa, joka on tarkoitettu vain näyttämään eroja. Eli tänne on tosiaan ulkoasun väritystä muutettavissa. Tänne voi tavallaan sanoa, että mitä asioita siellä verrataan, eli voi valikoida, että vaikka tietynlaisia elementtityyppejä, vaikka seiniä vaan verrattaisiin tai pilareja, ja sitten tosiaan asetuksilla, että mitä asioita siellä, mihin liittyviä muutoksia siinä verrataan, ja ne voidaan järjestää tähän välilehteen näkyviin, ja sitten niitä voidaan lähteä kommunikoimaan BCF-viestinnällä. Eli tämä tukee tavallaan IFC-standardin tätä BCF-pikaviestitoiminnallisuutta. Eli voidaan lisätä ArchiCADin ongelmahallinnan ongelmaa ja lähettää sitten vaikka toiseen ohjelmaan, jossa sitten löytyy tämä tarkemmin ja pystytään korjaamaan. Mutta joo, tämä oli tämmöinen nopea katsaus tuohon mallivertailuun, joka on hirveän tärkeä osa tätä yhteistyötä silloin, kun käytetään tämmöistä vuorovaikutteista osapuolten välillä tekemistä, niin on hirveän hyödyllinen ja nopea. Eli tämähän on tämä SAFI on siinä mielessä hyvä standardi, että se ei käytä aikaa sen turhan geometrian tekemiseen, eli se ei niinku jumita siihen, että siellä on monimutkaista geometriaa, vaan nämä on simppeleitä tiedostoja, nopeita lukea, ja sen takia tämä on tehokkaampi kuin se IFC monessa jutussa. Mutta loppupeleissä nyt sitten oli vielä tarkoitus näyttää toi kuormitus, ei kategoria, vaan oli luontisäännöt, eli toi Joni pyysi, että mä näyttäisin, että mitä tapahtuu, jos tätä sääntöä ei ole. Otetaan hetkeksi sellainen tilanne, että ei sääntöjä ja painetaan OK. Tähän voisi Joni ehkä heittää jotain kommenttia, että mitä nyt tapahtuu. En mä muuta, siis nyt on se femilaskija hyvin vihainen tämän jälkeen. Niin. Heittää tietokoneen seinään, jos tämän lähetän sille. Ja näinhän ei saa käydä. Se on ihan no-no. Tai tietokone seinään vai? Niin, se on kallista. Työntekoa se. Eli ei tehdä niin, vaan käytetään hyviä sääntöjä ja kehitetään niitä ja sit maailma pelastuu. Joo, mä voisin oikeastaan tuossa omassa esitys kertoa tuon teknologian, miksi tämä toimii ja mihin tämä perustuu, miksi nämä toimii niin hyvin. Että... Niin, eli oikeastaan tämä mun osalta sisältö oli hyvin pitkälle tuossa vielä tämmöiset nopeat nostot tähän loppuun ennen kuin päästään Jonin jatkamaan. Tämä oli siis ArchiCAD versio 26.
Ja 27 versio on ilmestymässä tuossa lokakuun tietämillä. Siellä tähän ArchiCADiin tulee kuormien sijoittelu vapaaksi. Eli tällä hetkellä, kun mä piirrän viivakuormaa, niin se osuu siihen reunalle. Ja on assosiatiivinen siihen. Mutta 2.7 sen voi piirtää vaikka poikittain, se laataa yli. Ja sinne laatan keskelle voi piirtää vapaasti vaikka pintakuormaa. Ja tosiaan vaikka nuo säännöt on hieno juttu, niin 2.7 noita rakennelinkkejä voi siis venytellä ja korjailla käsin. Eli semmoiset pienet poikkeustapaukset, joissa se rakennemallin jatkuvuus halutaan varmistaa, niin ne voi käydä käsin vaikka venyttää sinne ihan hiilellä. Ja toi mallivertailu, jota mä näytin äsken, niin sinne tulee vielä yksityiskohtaisempi lista niistä kaikista muutoksista, mitä sinne malliin on tapahtunut. Mutta tosiaan näillä puheilla niin voitaisiin vaihtaa Joni esittäjäksi. No niin, eli katsotaan sitten sitä tarkemmin tätä, miten tämä toimii tässä meidän laskentaohjelmassa ja sitten vähän sitä teknologiaa, minkä takia tämä juttu toimii, eli mitä siellä oikeastaan tehdään, että saadaan nämä asiat toimimaan. Joo, eli katsotaan sitten tarkemmin tätä teknologiaa ja sitten niitä juttuja, mikä saa tämän linkin toimimaan niin hyvin. Okei. Eli seuraavassa katsotaan sitten tätä linkkiä, että mikä on ne jutut, mitkä saa tämän linkin toimimaan niin hyvin ja mitkä on ne teknologiat siellä linkin takana. Ja nehän löytyy kummastakin ohjelmasta, että tuossa FemDesignin puolella on pikkasen enemmän näitä työkaluja, johtuen siitä tietysti, että siellä pitää saada hyvinkin hankalia malleja toimimaan. Eli korjaustyökalut, niin mä oon jakanut nämä periaatteessa 3-4 kategoriaan. Eli ensimmäinen on tietysti tämä, mitä me jo katsottiin tuossa ArchiCADin puolella, eli elementtien linjaus toisiinsa. Eli venytetään elementtejä, kunnes tulee kohtava elementti vastaan, tai siirretään se jonkun toisen elementin mukaan. Ja tässähän on tärkeää se hierarkia, eli joku elementti aina kun linjataan toiseen, niin jonkun pitää olla se määräävä ja sitä sanotaan hierarkiaksi. Tässä se on joustava, eli käyttäjä itse kertoo joko työjärjestyksellä, eli ensin linjataan toinen elementti toiseen ja toinen toiseen, niin se työjärjestys tietysti tuottaa sen hierarkian. Tai toinen vaihtoehto, että me kerrotaan, että mikä on se pääelementti. Ja molemmat on siis totta näissä sekä FemDesignissa että ArchiCADissa. Ja tätä aina ohjaa toleranssi, samansuuntaisuus ja kohtaaminen. Tämä on tärkeää ymmärtää. Eli toleranssi, samansuuntaisuus ja kohtaaminen. Ja toinen tapa, ehkä vähän niin kuin voimakkaampi käsite, on sitten elementtien linjaus referensseihin. Eli tässä se hierarkia on kiinteä, eli käyttäjä kertoo sen hierarkia. Eli hierarkia määrää noi kiinteät tasot. Ja tässä sitä oikeastaan ohjaa toleranssi, samansuuntaisuus ja kohtaaminen ihan samalla tavalla kuin tuossa edellisessä. Ja katsotaan kohta, että miten tämä toimii. Mutta tärkeintä on tämä samansuuntaisuus, eli elementtien pitää olla moduulien suuntaisia. Hyvä tässä linjaamisessa on se, että se tietomalli ei hajoa, eli se tietomalliobjekti pysyy edelleen siinä oikeassa sijainnissa, vaikka se laskentamallissa siirtyy siitä syvyyssuunnassa tai paksuussuunnassa jonnekin muualle. Ja tästä esimerkkinä on pari mallia, eli tässä on tietysti yksinkertaisempi malli, eli hyvin yksinkertainen elementtirunko, ja sitten tämä sama periaatteet toimii vaikka 500 tai 1000 elementtiä rungossa. Eli elementtien linjaaminen toisiinsa, ja nämä työkalut FemDesignissa löytyy tästä analyyttisen mallin korjaustyökaluista. Eli voidaan eka kokeilla vaikka tätä linjaamista, eli tässä se elementin sijainti muuttuu. Ja tässä on vaihtoehto just, että älä liikuta sitä fyysistä mallia. Ja tärkeää on tämä toleranssi, eli sanotaan, että jos noin 40 sentin päässä toisistaan ne elementit, ja otetaan tosiaan anteeksi tuo nappula, eli linjaa toisiinsa ja linjataan seiniä tuohon se toleranssi. Liikuta sitä fyysistä mallia tai sitten se tietomalli tuhotaan. Ja tässä on se hierarkia, eli onko se paksuin vai alin vai mikä sen määrää sen, mikä on se, niin kuin se pääobjekti, eli käyttäjä kertoo sen, tai sitten se työjärjestys. Eli valitaan tuosta alin ja valitaan vaikka noin ja
sen jälkeen noi seinät on samassa linjassa. Eli nyt jos me linjattaisiin vaikka tuo yläseinän mukaan, niin se menee näin tai toista, eli se määrää sitten lopulta sen seinälinjan paikan. Ja sitten voidaan oikeasti ottaakin toi, että sovita toisiinsa. Eli tämä oli niin kuin liikutus toisiinsa nähden ja sovitus toisiinsa nähden. Ja tätähän me tehtiin tuossa arkkikädimallissa, että saatiin se toimimaan. Jos valitaan näin, niin okei, näyttää hyvältä. Seinät liikkuu toisiinsa kiinni, mutta toi välipohja ei liikkunut johtuen siitä, että siinä on ontelolaatto ja se on kuvattu useammalla kuorimallilla. Eli tässä meillä on mahdollisuus näissä meidän ontelolaattomalleissa myös kuvata sitä hetkellisesti tämmöisellä jatkuvalla mallilla. Ja tämä on paljon helpompi sitten linjata näihin toisiinsa. Eli jos nyt otetaan uudestaan toi linjaus toisiinsa, niin valitaan toi, niin sen jälkeen lopputulos on tämmöinen. Eli nythän se toimiikin se homma. Ja tietysti tässä voi vielä todistaa sen, eli jos toi elementtiverkko syntyy nätisti, niin silloin se objekti on kiinni toisiinsa. Ja se toimii totta kai vähän isommassakin mallissa, eli tässä on elementit irti toisista. Ainoa tässä huomataan, että tässä on nämä elementit on noiden moduulien suuntaisia. Ne ei välttämättä ole niissä moduuleissa, mutta ne on niiden suuntaisia. Samaten tässä ne on niiden kerrosten suuntaisia nuo välipohjat. Katsotaan kohta, että miten sitten tehdään, jos on vähän itsepintaisempi rakenne tai tämmöinen monimutkaisempi, että miten se toimii. Eli otetaan tästä tämä sama ajatus ja otetaan ensin tämä linjaaminen ja linjataan noihin moduuleihin. Eli otetaan tuohon vaikka, että 0,5 metrin tarkkuudella, ja tässähän ei ole hierarkiaa, koska se moduuli nyt määrää sen, eli se on se pääobjekti. Ja tässä on taas mahdollisuus, että se tietomalli pysyy ehenä, että vaan laskentamallia muokataan. Eli tuossa oli nyt ne oli moduuleissa, sitten voidaan litistää se kerroksiin, eli nämä on korkeussuunnassa ja nämä objektit on eri suunnassa, ja se tekee sen näin. Sitten voidaan vielä venyttää kerrosten väliin, eli jos elementit ei ole kerroskorkeuksisia, niin voidaan ottaa tuosta. Eli nyt nämä elementit menee kerroskorkeuteen. Ja sitten voidaan vielä venyttää moduulien väliin, että jos nämä seinät ei pääty moduuleihin, niin nyt tämän jälkeen ne päättyy. Ja tuossa on taas tuo toleranssi, nyt tällä hetkellä 25 senttiä. Eli niin kuin näkyy, niin nyt tämä malli saatiin jatkuvaksi. Se voidaan taas tosiaan todistaa. Tuolla näette, että tämä ei mennyt, mutta se johtuu siitä, että sieltä meiltä puuttu linjausobjekti, eli se ei ollut moduulia. Näitä kannattaa olla vähän enemmän kuin niitä oikeasti on, että saadaan ne tarpeeksi niitä linjattavia objekteja. Sitten oikeastaan voidaan vaan katsoa, että toi verkottaa tämän rakenteen. Eli niin kuin näkyy, niin se laskentamalli malli toimii. ArchiCADissa tämä sama asia löytyy sitten täältä. Eli täällä on tämä, se päivittyy tässä ArchiCADissa täällä taustalla itsestään. Eli tässä on nämä linjaussäännöt. Ja tässä puuttuu oikeastaan se referenssien linjaaminen, mutta tässä on toihin elementtien linjaaminen toisiinsa. Usein tämä riittää, tällä saa riittävästi tehtyä. Ja se työjärjestys tosiaan menee tässä ja tätä työjärjestystä pystyy tässä raahaamalla muokkaamaan. Ja täällä on sitten se, että onko se alin vai mikä sen määrää. Eli täällä voi sitten sen hierarkian sitten missä seinien linjaamisessa sitten määrätä. Okei. Sitten vähän vaikeampi tilanne. Mitäs jos se elementit ei ole moduulin suuntaisia? Meillä on hajallinen geometria, eli usein meillä tulee monimutkaisempi tietomalli. Meillä on liukulukuvirheitä, niin katsotaan, miten tämmöinen korjataan. Ja tässä pitää ymmärtää, että jos me voidaan tehdä tämmöinen korjaus ja tuhoa sen alkuperäisen geometrian, koska nyt me käännetään niitä tietomalliobjekteja. Eli tästä on esimerkki, eli tässä on vähän tämmöinen isompi runko. Eli mikä tässä on nyt ero tuohon edelliseen, eli täällä mikään näistä seinäobjekteista ei ole moduulin suuntainen. Mikään seinäobjektien reunoista ei ole minkään kerroksen tai minkään pystylinjan suuntainen. Mikään laatta ei ole tasomainen, eli lopulta tätähän on ihan mahdoton laskea. Ja tämmöinen malli, niin se olisi nopeampi tehdä tyhjästä. Eli täällä on käytännössä kaikki palkit, pilarit, kaikki on vinossa tässä mallissa ja irti toisistaan. Ja oikeastaan mitään ei pysty tekemään tälleen muuta. Mutta sitten jos me otetaan toi, eli rikotaan nyt se elementtien samansuuntaisuussääntö, niin sitten voidaan tämmöinenkin malli. Mutta pitää ymmärtää, että se tietomalli ei näihin, että jos me sitä mennään koskemaan, niin elementtien suunta. Eli tässä oli ensimmäinen nappula, tämä elementtien linjaus toisiinsa tai moduuleihin, ja sitten on vähän tämmöinen edistyneempi korjaustyökalu, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos valitaan vaikka tuosta noin, ja valitaan ensin, että linjaa tuohon moduuliverkkoon tai elementtiverkkoon, otetaan vaikka toleranssiksi 40 senttiä. Eli kaikki nämä laatat, mitkä ei ole tasomaisia, ei ole tasomaiseksi, seinät menee moduuleihin, ja 211 esinettä tästä tuli korjattua. Tämähän ei tietenkään vielä riitä, vaan sen jälkeen meidän pitää vielä myös noi laattojen nurkkapisteet siirtää noihin moduuleihin.
Ja nyt tämä toleranssi on äärettömän tärkeää. Eli jos joku ei mene tuohon nurkkaan, niin luultavasti virhe on toleranssissa. Joko se on liian iso toleranssi, tai sitten se on liian pieni. Katsotaan kohta, mitä se käytännössä tarkoittaa. Eli 185 esinettä tuli korjattu, ja katsotaan nyt tätä mallia, että menikö tämä kuntoon. Eli täällä, minkä takia toi ei liikkunut tuohon? No se johtuu siitä, että se ei ollut sen toleranssin puitteissa. Kaikki muut meni. Samoin tämmöinen tilanne on hyvin hankala, eli jos tässä laittaa liian ison toleranssin, niin silloin toi nurkka ei liiku, koska sitten on myös tämä ikkunaukon reuna tässä, ja se yhdistyy tonne, ja sitten tulee kapea elementti. Eli jos on tämmöinen elementti, missä on paljon detaaleja lähellä nurkkia, niin siinä kannattaa käyttää pienempää toleranssia. Nämähän tietysti korjataan sillä, että me yritetään käsin, tai sitten käytetään isompaa toleranssia. Eli tuossa on toi stretch, niin nyt se oli 30 senttiä, niin voidaan kokeilla 40 sentillä sitä samaa käskyä, ja katsotaan löytääkö se noin samat virheet. Eli nyt se löysi sieltä lisää virheitä. Eli nämä oli sen verran kauempana niistä moduuliristeyksistä, että noin piti vielä korjata. Ja tänne pystyy todistamaan sillä, että tämä malli verkottuu nätisti tästä. Eli verkko tulee nätisti ja se malli toimii. Ja sama ideologia tietysti toimii sauvan rakenteelle, että se ei tietenkään mitenkään sulle pois, että onko se sauva. Eli otetaan vaan sauvan päistä kiinni ja vedetään lähimpään moduuliristeykseen vaikka 30 sentin toleranssilla. Eli riittää, että ne on riittävän 30 sentin päässä siitä oikeasta rakenteesta, mitä me halutaan, ja selkeä se rakenne menee kuntoon. Tässä pitää tietysti ymmärtää, että jos halutaan vielä, että nämä ristikosauvat halutaan liittymään toisiinsa, niin sitten tietysti tässä pitää olla vielä yksi moduuli tuossa jokaisessa noissa. Ja tässä on käytetty vinoja referenssipintoja tuossa katossa, mihin se linjaana elementti. Eli tuolla tuossa on myös sauvallinpainoa. Sitten meillä on vielä täällä mahdollisuus tehdä tämmöisiä lisätyökaluja, eli käytännössä poistaa pieniä elementtejä, semmoisia, mitä me ei haluta laskennassa, tai pieniä elementtikaistoja tai detaileja. Tämä löytyy molemmista ohjelmista. Eli jos katsotaan ensin vaikka tuolta ArchiCADin puolelta, eli täällä on pieniä aukkoja, tämmöisiä jotain läpivientiaukkoja, mitä me ei välttämättä haluta näihin laskentamalliin. Varsinkin jos on isompi laskentamalli, niin se turha hidastaa sitä laskentaa, kun se verkko tihenee. Ja se on täällä, eli täällä on esimerkiksi tämmöinen, eli poista aukot, jotka on alle tämän koon, ja sitten täällä on tämmöinen vaihtoehto, että poista elementtikaistat, jotka on alle tämän koon. Jos tuo valitaan, niin silloin näiden pienien detaalien pitäisi poistua näistä laskentamalleista, niin kuin se lähteekin sieltä. Ja sitten taas tuolta FemDesignin puolelta se löytyy, täältä löytyy tuo malli. Eli FemDesignit se löytyy täältä edistyneistä korjaustyökaluista. Nämä on hyvin samanlaisia, eli täällä on vaihtoehdot, eli poista identtiset kappaleet, no niitä ei löytynyt yhtään. Sitten yleensä päällekkäisyydet on tyypillinen ongelma tietomalleissa. Painetaan tuosta fix all, huomataan, että noin kaksi ontelalaattaa oli päällekkäin. Sitten meillä on vaihtoehto, että voidaan poistaa teräviä nurkkia. Eli jos jossain terävä nurkka, niin kuin täälläkin, niin nämä ei yleensä laskentamallissa toimi hirveän hyvin, eli ne voidaan sieltä poistaa. Painetaan tässä vaiheessa sitten fix all ja hyväksytään ja käynnistetään tämä uudestaan. Eli sitten seuraavat asiat, mitä mä halusin näyttää, on tämä pienet alueet, mikä löytyy tosiaan tuosta ArchiCADista. Tässä ehkä on pikkasen enemmän näitä korjaustyökaluja taas, kun pitää saada näitä monimutkaisempia mallia toimimaan, mutta tässä näkee, eli poistaa pieniä, tuolla vaikka joku pieni elementtikaista, jotain muuta on yritetty esittää, tuolla joku pieni elementin palanen, niin tämmöisiä asioita se poistaa. Musta startti ja fix allia. Eli tämmöisiä työkaluja voi käyttää. Sitten tietysti tätä pienten alueiden poistamista voi myös hyödyntää sillä tavalla, että jos tämä laittaa isomman toleranssin, niin siitä laskentamallista tulee huomattavasti karkeampi. Jos painetaan nyt tätä fix allia, niin täältä myös poistuu tuo pilari. Ja sama toimii tuossa ArchiCADissa, eli jos täällä on kapeita kaistaleita, niin ne tietysti häviää siitä mallista. Se, miksi tämä ei hävinnyt, se johtuu siitä toleranssista taas, eli siellä on liian lähekkäin niitä pisteitä, että se ei tiedä, mihin se pitää yhdistää tai mitä se mitataan se etäisyys. Eli jos tämän haluaa poistaa, niin pitää ajaa se korjaus sitten pienemmällä toleranssilla, eli otetaan tuosta toi, ja sanotaan, että tuo toleranssi on 20 senttiä. Eli nyt me saadaan toi, niin nyt noi poistuu tuolta, eli se on aika jännä, että se toleranssi ei voi olla sitten kumminkaan liian iso, jos haluaa enää tätä mallia yksinkertaistaa. Ja viimeinen asia oikeastaan, mitä mä tässä halusin näyttää, on tietomallityypin konversio. Eli usein nämä tietomallityypit tulee IFC:stä, SAF:stä tai arkkitehtimallista tai rakennemallista väärässä tyypissä. Eli
seinä saattaakin olla pilari tai välipohja saattaa olla ontelolaatasto, joka usein jossain noissa arkkitehtimalleissa kuvataan vain tasaisena levynä. Ja pitkä seinä, se pitää pystyä jakamaan elementteihin ja kattolevy saattaa ollakin kuormapinta. Katsotaan se vielä, miten tämmöinen käytännössä tehdään. Eli tässä meillä on esimerkkimalli. Tämä on nyt teklamalli. Ihan sama mistä hommasta taas tuotu. Joka tapauksessa tämä usein teklamalleissa on tämmöinen ongelma, että nämä ontelolaatat kirjoitetaan palkkimalleina. Ja jos tätä tietysti katsoo, niin ensinnäkin nämä palkkimalleja, toiseksi ne mikään ei oikeastaan yhdessä, eli täällä on delta-palkki, mutta se ei ole yhdessä näihin mihinkään, niin mikään seinäkään ei oikeastaan kohtaa tässä. Sitten täällä on leveähkö seinän kappale, joka on mallinnettu pilarina, eli rakennesuunnittelija ehkä näkeekin ennemmin tuon seinänä, eli se rasitus on enemmän niin kuin yhteen suuntaan. Eli tämän pystyy sitten suoraan muuttaa seinässä, tässä on toistepäin, tässä on kuorimallin palanen, joka on ollut arkkitehti- tai rakennohjelmassa seinänä, mutta tämä pitääkin mitoittaa pilarina, koska se myös toisen suunnan rasitukset määrää. Ja jos tämän haluaa muuttaa, niin tässä suoraan pystyy näitä mallityyppejä konvertoimaan. Eli otetaan vaikka toi, pitäisi olla seinä laskentamallin kannalta, niin vaan klikataan sitä, niin se muuttuu kuorimalliksi. Samaten toi, jos on korkea seinä, niin se voidaan muuttaa kanssa kuorimalliksi, eli otetaan se levymalliksi toi palkki tuolla. Tai sitten jos meillä on tuossa toi lyhyt seinä, se voidaan muuttaa sitten pilariksi. Eli nyt se muuttuu pilarimalliksi, eli voidaan näiden tietomallityyppien välillä tanssia, ja sitten voidaan vielä vaikka muuttaa toi kuormapinnaksi tämä laatta, mikä on arkkitehtiohjelmassa ollut. Sitten tämä, eli miten tämmöinen ratkaistaan, eli meillä on vahingossa ontelolaalta tullut tämmöisenä niin kuin palkkikenttänä, eli tähän niin kuin laskentamallina ymmärrettäni, niin tähän ei toimi alkuunkaan, varsinkaan rakennuksen jäykistyslaskennassa. Ja toi käytännössä tehdään sillä tavalla, että otetaan tämä FEM-designin ontelolaatta käsky ja otetaan vaan tuosta konversio ja maalataan näiden pintojen yli, jotka halutaan konvertoida ontelolaatoiksi. Eli se lukee ne profiilit sieltä ja katsoo, missä ne voisi olla. Eli tuossa, niin nyt se muuttui suoraan kuorimalliksi. Ja nyt me tiedetään, että tämmöistä kuorimallia, missä se on koottu pienistä kuorimallin suikaleista, niin sen linjaaminen voi olla hankalaa. Eli se voi olla helpompi, että muutetaan nämä elementtityypit ensin eheeksi kuorimalliksi ja sen jälkeen tehdään ne mallin korjaukset. Ja tähän tietysti toimii nämä samat käskyt, mitä on jo tähän mennessä opittu. Eli otetaan täältä mallin korjaus, linjataan kerroksiin. Ehkä tuo toleranssi tässä pitää olla vähän isompi, kun tuossa on enemmän noita. Linjataan moduuleihin. Linjataan kerroksia vielä uudestaan, varmasti meni oikein. Joo, sitten otetaan moduulit, linjataan moduuleihin ja sitten vielä venytetään kerroskorkeuteen nämä objektit. Ja venytetään nämä moduulivälejä. Esimerkiksi tässä se korjaa sen, että tämä kohtaa tämän delta-palkin tässä. Jos tässä jotain käy, eli nyt tämä malli ei mennytkään kuntoon, jos katsotaan tätä reunaa, niin tämähän ei mennyt, ja se johtuu siitä, että tässä oli tässä teklamallissa pikkasen vino tämä pitkä sivu täällä. Eli miten me tuommoinen korjataan, niin tietysti tähän on se vaihtoehto, että rikotaan sitten se tietomalli, eli otetaan täältä tämä, ei mallin korjaus, vaan sitten tämä edistyneempi mallin korjaus, eli täällä saadaan rikkoa se geometria, otetaan täältä sitten tämä stretch-käsky ja align-käsky, eli otetaan ensin tuo linjaaminen, eli sanotaan siihen vaikka, että 40 senttiä linjataan kaikki noihin moduuleihin, ja nyt se löytää noin loput virheet sieltä, ja sitten vielä venytetään siihen moduuliverkkoon, eli nyt saa käännellä niitä seiniä. Ja jos tätä nyt katsoo tätä mallia, niin hyvin hankalakin laskentamalli saatiin sitten tosiaan semmoinen, mikä tuntui vaikealta, niin käytännössä asia oli vielä päällekkäisyys, eli se pitää vielä muistaa korjata. Päällekkäisyyden korjaus on löyty tuolta, eli otetaan tuosta tuo päällekkäisyyden korjaus, otetaan tuo korjaa päällekkäisyydet, painetaan käynnistä ja sitten tosiaan se näyttää, että siellä oli vähän delta-palkkia päällekkäin, siellä oli ontelolaattoja päällekkäin, nyt se korjaa ne. Ja nyt tosiaan pitäisi saada tuo elementtiverkko luotua, niin kuin se tuleekin, eli hyvin hankala teklamallikin löysi tiensä tänne FEMI-ohjelmaan. Sitten vielä oikeastaan lopussa voisi katsoa vähän, että miten tämän pystyy tästä meidän nykyisestä kerrostaloprojektista tai tästä arkkitehtiprojektista saamaan irti. Eli nyt kun tämä on laskettu, niin nähdään, että miten paljon tänne tulee vetovyöhykkeitä tänne seinien liitoksiin, minkälaisia tukireaktioita, eli voidaan vähän arvioida sitä sitten, että minkälaisia pohjapaineita, onko meillä tarpeeksi paikkoja, mihin sijoittaa paaluja, tarvitaanko me lisää sinne
perustuslinjoja. Ja sitten tietysti voidaan tutkia näiden elementtien liitosten stabiliteettia, eli onko meillä paljon vetovyöhykkeitä, esimerkiksi täällä meillä on vetovyöhyke, mistä kontaktit on poistettu, minkälaisia vetoankkureita tarvii, pitääkö jääkystäviä seiniä leventää, pitääkö jotain lasi- tai puuelementti julkisivuja muuttaa kantavaksi ja näin poispäin, eli näkee tarkemmin, että miten se malli sitten stabiliteettilaskennassa menee läpi. Ja viimeinen asia on tietysti tämä mitoitus, eli täällä voidaan sitten mitoittaa se laskentamalli, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että voidaan hakea automaattisesti tänne näille pilareille, vaikka tuosta otetaan tuo pilari, niin voidaan hakea sille sopiva raudoitus murtorajatilassa ja palotilanteessa, ja siitä saadaan sitten suomenkielinen hyvin nopeasti. Ja arkkitehtin kannalta tässä on se etu, että saadaan noi tarkemmat kustannusarviot ja sitten noi hiiliekvivalenttitonnit, kun meillä on tämä raudoite mukana tässä mallissa. Laatoilta me ollaan samalla tavalla, me voidaan sitten optimoida näiden laattojen raudoitteita hyvin nopeasti tässä aikaisessa vaiheessa, että saadaan niin kuin oikealla suuruusluokalla sekä murto- että palotilanteessa siihen oikea raudoitus. Eli nyt tämä ohjelma sijoittaa tänne automaattisesti raudoiteverkot tänne laskentamalliin sillä tavalla, että saadaan se menemään läpi. Ja tästä samalla sitten nähdään, että onko se yleensä mahdollista rakennekorkeuden puolelta saada toimimaan, ja tämä näyttäisi, meni vihreälle, eli näyttäisi tosiaan, että se on ihan mahdollista saada toimimaan tuolla paksuudella ja näillä jännemitoilla. Täällä näkyy, että sekä murto- että palotilanteessa tämä rakenneosa toimii. Ja sitten meillä on vielä mahdollisuus tutkia näitä, että jos meillä on liian isoja aukkoja, eli voidaan näitä elementtikaistoja täältä lähteä aikaisessa vaiheessa tarkastamaan, eli raudoittaa nämä sekä murto- että palotilanteessa. Ja näistä saa ihan samalla tavalla sitten raportit ulos ja raudoitteet ulos, eli näkee suunnilleen sen kustannusarvio, missä me mennään siellä kustannusten puolelta. Ja tässä näkyy vielä tämä seinäkaistalainen palomitoitusraportti. Joo, tosiaan tuolla oli kysymys, että laitetaanko toi Jonin pois jäänyt selostus tuohon jollain tapaa, pystyykö sen korjaamaan tähän tallenteeseen, osaatko sanoa Joni siitä? No muuta, joo voidaan siis, mä voin puhua sen uudestaan. Mä en tiedä, mutta pitää katsoa nyt jälkeen, miten paljon se puuttuu, mutta ilmeisesti ihan kesken kaiken toi vaan tilttaisi toi mikrofoni. Joo, siinä niitä asioita jonkun verran jäi. Mutta tosiaan näyttää siltä, ettei muita kysymyksiä ole, niin tosiaan varmaan aletaan sitten kiittämään ja kumartamaan meidän molempien puolesta. Kiitos, että olitte täällä ja kiva, että pääsitte, ja toivottavasti tästä oli kaikille hyötyä ja uusia vinkkejä. Joo, hei, mä pistän sen nauhoitteelle, jos tosiaan joku kaveri haluaa nähdä, mä yritän sen äänen siihen versioon korjata. Jos haluatte jakaa tämän tai haluatte itse oppia, niin YouTubesta löytyy tämä nauhoitettu versio. Joo, hyvä. Kiitoksia paljon ja ei muuta kuin näkemisiin ja kuulemisiin. Moi moi. Moi.